Isä, mikä on pippeli? Mun opettaja sanoi, että mulla on pippeli. Mitä? Se sanoi, että sullekin on pippeli. Ei. Mulla ei oo pippeli, okei? Okay? Mulla on kyrppä. Mulla on pitkä kyrppä. Sano sun opettajalle, että mulla on pitkä kyrppä. Isä, onks mulla kanssa iso kyrppä? Niin tietenkin, sä oot mun poika. Okei. Isä, paljon on 1 plus 1? Niin paljon se on sun mielestä. Hei, mieti vähän, okei? Okay? Jos sulla on 1 omena, mä annan sulle toinen omena, niin paljon se on? 1, 2, 3, 4. Okei, unohda omena, okei? Okay? Mä oon ostanut sulle iPhone 5, eiks niin? Sulla on iPhone 5, mä annan sulle toinen iPhone 5. Niin paljon se on? Se on 5, iPhone 5, se on 10. Miksi sä sanoit 10? No koska iPhone 5 plus iPhone 5, eli 5 plus 5, se on 10. No niin. Ota nyt 0 pois, Eli mieti vähän, okei? Okay? 1 plus 1, paljon se on? 11. Ei herra jumala, siis oot sä ihan oikeesti mun lapsi? Mä en usko, että sä oot mun lapsi. Sä oot vittun tyhmä. Mun pitää tehdä ihan oikeesti DNA-testi. Isä, mä kuulin eilen yöllä, kun äiti huusi koko ajan. Daddy, daddy, daddy. Mä luulen, että mä oon sun ainoa lapsi. Onks minun äiti myös sinun lapsi? Oh. No, kuuntele poika. Silloin kun isä ja äiti silloin kun mä oon mitä mä voin nyt selitä sulle? Oho. Siis mun pitää nyt lähteä duuni. Hei, mä selitän sulle 5 vuoden päästä, okei? Okay? Mä lähden nyt duuni. Herra Jumala.